Reetan kanssa ollaan täällä jonossa. Minä sain ihanasti kyydin juna-asemalle Reetalta. Totta kai. Niin, juna lähtee 8 ja Boulangerin Marko aukeaa 7.30. Mä kekkasin, että minä ostan meille herkkuja. Katsotaan mitä me ostetaan. Joo, tänään olisi Täällä ei ole. Minä on vielä. Katos. Siitä se johtui. Joo. Ja leipää. Ja toivotan kaikille oikein viihtyisää junamatkaa. Hyvät matkustajat, saavumme Rovaniemelle. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Ja sitten matka jatkui taksilla kohti mummolaa ja mä kerron kohta vähän enemmän tästä huikean hintaisesta taksimatkasta. Sitten ensimmäisenä kun tulin mummolle, niin mä aloin väsäämään tätä uutta tablettia hänelle. Eli laitoin kuoret ja lataukseen ja sitten huomenna harjoitellaan tämän käyttöä. No niin, update. Olen täällä Rovaniemellä. Tuntuupas oudolta puhua täällä. Ei ole niin koko päivää puhunut. Uudet villasukat on jalassa. Tämmöiset kauniit, ihanat vaaleanpunaiset, jossa on hauskoja raitoja. Runebergin torttu. Siis vuoden isoin pettymyshän on, jos Runebergin torttu ei maistu siltä, miltä sen kuuluu maistua. Olin pettynyt. No ei siinä mitään, mä tein tietokonehommia oikeastaan koko matkan. Ja yllättävän nopeasti meni junareissu. Oulussa oli tosiaan vaihtoja. Nopeasti meni. Mutta siis toi talvi-ilma, kun patteri oli mun mielestä vähän niin kuin liian kuuma ja sitten se tekee ilmasta tosi kuivan ja musta tuntuu, että niin kuin silmiäkin alkaa kuivaa. Ja sitten kun tuijottaa konetta ja sitten kun yrittää ulos tuijottaa, niin sitten kun on se liikkuva maisema, niin sitten on parempi vaan laittaa silmät kiinni. Niin oli vähän semmoinen tukala, että piti ottaa neule pois ja sitten toi niin kuin matala talviaurinko, jotenkin superkirkas ja sitten se, kun se viuhuu siinä, kaikki varjot ja ne, niin olin vaan silleen, että joo, välillä olen aistiherkkä. Mutta ei mitään, sitten menikin pilveen ja aurinko pois. No sitten juna-asemalla otin vaan ensimmäisen taksin. Ja hän oli, että sulla on lyhyt matka, minimihinta 25 €. Sitten mä oon silleen, että ei. Mä olin jo nousemassa pois, että ei todellakaan. Mulla on siis 5 minuutin matka asemalta keskustaan. Mä en tiedä, onko mä ikinä oikeasti aikuisiellä, onko mä tullut junalla ja ottanut taksia. En. Mutta sen, mitä mä tiedän, mitä se on Tampereella, niin sit mä vaan heitin silleen, että 15 €. Ja sit se oli silleen, että 20. Sitten mä että ei voi olla noin kallis, että se on silleen 18. Ja sit mä olin silleen, että no selvä. Ja laitoin heti kaverille viestiä ja Essille viestiä, että what the fuck is going on in Rovaniemi. Niin juuri tää, että niin kun, pitää katsoa minkä taksin ottaa. Ihan samahan se on siis kaikkialla ja Tampereella myös, että siis Helsingistä tulee kaikkea kivoja Tesla-kuskeja ja ottaa sit niinku tuplahinnan. Mut en nyt jotenkin niinku tajunnut sitä. Niin naureskelin vaan, että
Tämmönen kotikaupunki. Tuntuu siltä, kun hemmetti Dubaihin tulisi. Mutta on vaan lunta hiekan tilalla. Joo, no anyways, ei siinä. Mä otan bussin sitten takaisin. Raha tulee, raha menee. Suomalaisena systeemi ei toimi tolleen, vaan siinä pitäisi olla se perushinta, jonka päälle. Eikä silleen, että kuski on silleen, että 50 €. Ihan samaa niin kuin mitä tuolla. Ja varsinkin se oli ulkomainen kuski, niin ihan varmasti siellä kotimaassa niin toimitaan tuolla tavalla. Mummo teki perunamuussia ja kalapuikkoja. Ruoka oli näin nopeasti valmis. Ja nyt hän katsoi jotain espanjalaista draamaa. Ja tämän reissun päätavoite on saada hänelle tabletti toimintaan videopuheluita varten. Niin sitä harjoitellaan sitten huomenna. Mä laitoin sen lataukseen. Mikki, josko tänään ehkä saisi kuvattua. Mä vähän mietin TikTok-liveä, jos pitäisi sunnuntaina. Mä en ole pitänyt vielä tänä vuonna. Perukki. Niin tässä olisi niinku setup. Tosin tää tausta on ihan kamala. No, sillä ei voi mitään. Oikeastaan se on parempi, koska jos tuolla taustalla olisi jotain, niin luultavasti ne olisi mun kuvia tai niinku jotain henkilökohtaista. Kuten tässäkin edessäni on paljon kuvia, niin voinko mä niinku ihan vähän näyttää tätä hääkuvaa? Mä näytän tätä ihan pikkusen. Oh. Mutta siis Runebergin torttuja täytyy lähteä ostaa. Ja miten mä veikkaan, että Lidlin Runebergin torttu on paras? Ihan varmaan. Mä mietin jo sitä niinku tällä viikolla tai viikonloppuna vai milloin, että pitäisikö maistaa. Et en ole tainnut maistaa. Musta tuntuu, että mä oon jostain Prismasta aina ostanut ja sit ne on ollut huonoja. Mulla on se ASMR-video, minkä mä oon tehnyt. Runebergin torttumaisteluita. Ja niistä mikään ei ollut Se on pakko olla se Lidl. Ja ihan tosi hyvä se shake-salaatti. Shalaatti. Nyt kun se sanoo ääneen. Shalaatti. Vähän niinku se siitä Austin Powersista. Smoke and a pancake. Sugar and a waffle. Shalaatti. Joo. Näkyykö? Minulla on mutanaamia ja nautin saunasta. Sitten mulla on myös ollut tämmönen NCL Beauty Hey Sugar Body Scrub, joka on näkynyt jossain videolla. Niin ihanaa saunan jälkeen kuoria tällä. Ja sitten mä laitan myös hiuksiin hoitoainetta. Perfect. Ja nyt mä vasta tajusin, että miksi mä käytän lusikkaa siihen, että ottaa kuorinnan tuolta purkista niin, ettei sormista mene se vesi sinne. Siis halleluuja oikeasti lusikka. Mummo. Tästä tehdään sitten ASMR-video. Soppakauha. Missä on soppakauha? Hei, näitä kivoja lusikoita. Mä haluan syödä tällä. Ei sillä voi syödä soppaa. Alahyllyllä. Soppakauha. Tämä. Tai siitä tuli kyllä kiisseliä, mutta eikä se mitään haittaa. Kiisseliä. Eikä soppa ja kiisseli ole sama asia. Noniin, kunnolla. Hyvää huomenta. Mä oon täällä laittautunut ja heräillyt. Mä en oo vielä syönyt aamupalaa. Mutta mummolta löytyy tämmönen apteekin ihoöljy. Tää on tämmönen Ceraderm. Ja mä mietin, että mä haluaisin oikeasti ostaa semmosen niin kuin oikean ihoöljyn, siis semmosen tekemällä tehdyn, eikä niin kuin jotain manteliöljyä tai kookosöljyä, koska ne on tosi rasvasia ja ne ei niin kuin samalla tavalla imeydy mun mielestä ihoon kuin tämmöiset vähän kevyemmät. Kun tässä kuitenkin on niin kuin
jotakin ainesosia, tosi vähän, 4 ainesosaa, niin tää kuitenkin imeytyy paljon paremmin kuin joku kookosöljy. Niin mä mietin, että täytyy ehkä nyt testata tätä, miltä tää tuntuu, ja sitten käydä ehkä sit Tampereella katsoa apteekista. Jos on ehdotuksia ihoöljylle, niin saa kommentoida. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa. Se aina auttaa videoiden tekijöitä, myös minua. Joo. Mulla on tietokonehommia, mitä mä aion tehdä. Mä yritän aloittaa ne, koska mä haluan saada aikaan asioita, niin täytyy vaan aloittaa. Se on se vaikein osuus. Suolaista piirakkaa. Leikataanko jo? Joo. Joo. Mun mielestä maut on paremmat. Se on mun, oota. Otatko se juomaksi mitään? Water. Niin. Täytyy ostaa sitä kermaa. Mitä? Kermaa. Hapanta. Onko hapanta? On. On. Tämä on mun punaherukkaa. Joo. Ja oli siinä vähän mustiakin marjoja. Lentokone. Eihän täällä ketään muita ole kuin turisteja ja minä. Kauppaan menossa ostamaan vispikermaa ja lenkkimakkaraa. Mähän oon ihan niinku turisti, kun mä täällä kuvailen Ruudenperin torttuja, mutta putaan pulla, voisiko luottaa tähän? Katsotaan, mitä täällä on. Appelsiinin kuorirouhe, manteliaromi, rommiaromi. Mä voisin ajatella, että lappilaiset osaa tehdä hommansa. Ainakin se tuoksui rommilta niin kuin sen paketin ulkopuolelle. Sitten, jos olet Lapissa, niin ehdotan, että ostat näitä. Eli Lapin kampanisu. Mä ostan aina näitä. Nää on Lapin herkkutupa. Ja semmosia, missä ei ole mitään sokeria päällä. Ihan tämmösiä tosi ei makeita. Ja nämähän on ihan sen hintaisiakin. On kyllä tainnut vähän hinnat nousta. 6,96. En taida kyllä nyt ottaa. Valitettavasti mä kokeilen leipoa näitä itse kotona. Mun on pitänyt kokeilla jo tosi kauan. Aina kun mä oon Rovaniemellä ostan kampanjasuja, niin mä oon sillä, että pitäisi itse leipoa niitä. Niin nyt minä jätän ne hyllyyn ja leivon niitä sitten joskus itse. Mutta piti ostaa makkaraa. Alennus. Nyt sinistä lenkkiä. Vispikermaa. Oi biskoffia. Siis voin ymmärtää, miksi mummoa ahdistaa tulla käymään kaupassa, kun ei täällä Suomea kuule ja on hirveästi turisteja. Tarvitaanko muuta? Onko mielitekoja? Kertokaas, mikä juttu toi on. Mikä toi on, kun laitetaan Volvon eteen pahvia? What is that about? Laitan hanskan tänään. Mitähän asiaa mulla oli? No siis ensinnäkin niinku nobody's here. Niinku nobody's here. Niinku jos näitä turisteja ei olisi, niin varmaan sitten kun lehdissähän on ollut sitä juttua, että rovaniemeläiset ei mene enää minnekään, koska turistit. Et jos turisteja ei olisi, niin olisiko tällaista rovaniemeläisiä? En mä tiedä. Mutta tää on kyllä ihmeellistä, miten tää on muuttunut. Ei ollut tällaista kyllä silloin, kun mä oon täällä asunut. Ja niin kuin energia. Mun mielestä se energia on tosi outoa. Niin kuin tulla tänne takaisin ja olla silleen, että niin kuin missä on ne, ketkä täällä asuu. Niin kuin, että miten keskusta voi olla näin tyhjä?
kun nyt ei ole mikään hirveä pakkanen, aurinko paistaa. No en mä tiedä. Sanotaan sitten näin, että rovaniemeläiset on hiihtämässä. Ehkä ne on hiihtämässä. Ja no toki tämä, että kaikki nämä rovaniemeläiset ajavat autojansa. He menevät paikasta A paikkaan B autoillansa. He eivät täällä kylmässä keskustassa. Niin kuin, mitä täällä on? Mitä täällä on? Cafe 21, joka on täynnä turisteja. I don't know. Hieno. Paistaako huomenna aurinko? Mä kierrän tuolta. Pääseekö mä tuolta kiertää? Siis voi kun on kaunis auringonlasku. Oi, no mennään tästä. Sanoin, että tuo liikenneympyrä tuolla on kaunis. On lunta. Kun mä mietin, että eihän Rovaniemellä nyt ole edes niin paljon lunta. Mutta onhan tuota. Siis nyt minä käännän sinut. Tässä on Angry Birds-puisto. Ja kesällä tuolla alhaalla on Konttisen kesäteatteri, joka oli aivan epic silloin kun mä oon ollut lapsi. Tuolla on kirkko. Oho. Nyt minä todella paljon haluan syödä Runebergin torttua. Tuommoisena sakissa 5. hiihtäen, eikö se ole aika hyvin? Ei ole tarpeeksi hyvin. Tänne asti tuoksuu tämä Niin. punssi. Aha. Märkää. Hei, nyt on hyvä. Mä tiedän tän jo maistamatta. Okei. Mielenkiintoista. Tää koostumus on tosi eri kuin boulangerine. Toisaalta tässä ei ole sitä rouhetta. Tässä on se joku appelsiinin kuorirouhe. En mä sitä kyllä tunne. Noniin, kokeillaan lisää. Ei tääkään ei ole perfect. Antoi odottaa enemmän, mutta ehkä mun täytyy se Lidl vielä testata. Tässä silti maistuu se, mikä tässä pitää maistua. Eli siis tämä rommi. Mutta toki on rommi-aromi. Eikö siinä pitäisi oikeasti vaan olla punssia? Hei, come on. Kyllä nyt pisteet putaanpullalle. Onhan tää nyt paljon parempi kuin boulangerine. Putaanpulla. Mistäs tää on? Martinniemestä. Mä just kuvasin POV-koulun takapenkillä. Ja mä en yhtään tiedä onnistuko se. Oli jotenkin tosi outo roleplay. Ja sitten mummo laittoi jossain vaiheessa TVn päälle, niin sitten mä en tiedä kuinka paljon se kuuluu. Ei auta kuin editoida. Mutta joo, minä luen nyt mussoa. Mä aloitin tän eilen ihan muutaman sivun, niin mä jatkan tätä. Ja huomenna on aamupala hotellilla Essin kanssa. Jatkamme brunssiperinnettä. Hyvää huomenta. Mä olen meikannut ja nyt laitan hajuvettä ja tarvitsen toisen käden. Toisen käden sitä varten. Ei pysty vasemmalla. Tuo on niin pikkuinen, että täytyy olla hyvä käsi. Eli lähden tästä 9 Arctic. Sanat eivät tule vielä aamulla suusta. Arctic. In English. Arctic Light Hotellin aamupalalle Essin kanssa. Ja siellä on joku -15 ja luultavasti pilvistä, mikä on harmi. Koska ajateltiin ottaa myös kuvia sitten jälkeen ulkona, mutta katsotaan. Nyt sitten sunnuntai-aamuinen keskusta. Ja ensimmäinen turisti bongattu. Ensimmäinen paikallinen bongattu. Ja ensimmäinen turistibussi bongattu. Saga Travel. Alright, oi kun silmät vuotaa. No niin, sieltähän niitä tulee. Ai että ihanaa. Ja minä täällä kuvaan itseäni. Mä odotan aamupalaa, ihanaa. Vaikka mummo on kyllä ruokkinut minut hyvin, olen erittäin otettu hänen kaikista piirakoistaan. Onko se kaunis? Jotenkin nätti. Oi, onko täällä vielä nättiä? Oi. Mistä tästä mennään sisään? Kun mä Google näytti toiselle puolelle. Mikä täällä?
Tää on tosi hyvää. Winner. Poro. Sitten vielä jälkiruokaa lisää. Noms, noms, noms. Päärynäkramplea. Pääsin käymään sitten haudalla ja se oli tosi ihana, mutta lunta on siis todellakin paljon vähemmän kuin yleensä tähän aikaan. Huomenta, nyt on maanantai-aamu. Eilinen tosiaan, mehän oltiin aamupalalla pari tuntia Essin kanssa ja sitten me käytiin tosiaan ottaa vähän kuvia. Ja sitten mä sain kyydin haudalle, niin käytiin tutun kanssa siellä pyörähtämässä. Ja juteltiin sitä, että mikä on oma näkemys siitä, että minne sitä haluaa itse, millä tavalla. Ja kun siellä katseli, lunta ei ollut niin paljon kuin yleensä on, niin kyllä siellä oli paljon hautoja, missä ei oltu käyty. Et ei ollut lumipolkua sinne haudalle ja jotenkin hänkin oli sitä mieltä, että nykyään ihmiset ei niinku samalla tavalla käy haudalla. Ja mulla esimerkiksi on erittäin vahvana se, että haudalla käydään. Että niinku jouluna käydään ja kesällä käydään no edes 2 kertaa vuodessa. Ei sillä emmekään siellä ole niinku rampannut, mutta silloinkin kun mä oon asunut Rovaniemellä, niin kyllä mä siellä nyt niinku oon käynyt. Jotenkin nykyään kun ihmiset asuu eri paikoissa ja ei ne niinku asu kaikki samassa paikassa ja haudan lähellä, niin ei sitä tietenkään tule käytyä, niin mielestäni se on jotenkin häiritseväkin ajatus, että jonkun hautakivi on siellä, mutta kukaan ei käy siinä. Niin kun siellä on niitä hautakiviä. Ja ne vaan on. Ja sitten kai siellä on ne jotkut vuosimäärät, että milloin ne sitten laitetaan kiertoon, mutta kuitenkin mä uskon siihen, että ne ihmiset, ketkä on täältä lähteneet, niin he on meidän kanssa. Niin kuin muistot ja se, että heitä muistellaan, on mun mielestä tärkeämpää kuin se, että käyn haudalla. Koska just se, että jos mä asun toisella puolella maapalloa, niin silloinhan se on kaikista tärkeintä, että se ihminen on mukana ja ihanaa, muistelen hyviä hetkiä ja näin. Joo, semmoisia ajatelmia hautuumalta. Ja sit mä jatkoin Mussoa. Siellä on nyt, se on semmoinen dekkari, jännäri, thrilleri, kirjailija. Niin ruumis on löytynyt. Ja saa nähdä, arvaanko mä sitä juttua siinä kirjassa, koska mä oon lukenut sen 2 edellistä, tai niin kuin 2 kirjaa ennen. Ja tääkin on semmoinen niin kuin kirjailijoiden salattu elämä. Eli siis tää niin kuin kertoo kirjailijasta, niin se on jännää lukea, että kirjailija kirjoittaa kirjailijasta kirjoitusprosessista. Vähän niin kuin se Johnny Deppin leffa. Se pitäisi katsoa uudestaan. Secret Window. Että niin kuin seurataan sellaista luovaa prosessia niin kuin teoksessa. Niin se on ihan mielenkiintoista. No anyways. Ja nyt minä alan tekemään töitä. Ja nauttimaan luumusoppaa ja kermaa. Sitten mulla on 3:30 juna takaisinpäin. Mutta tätä oli hauska tehdä. Hauska tälleen Rovaniemeltä. Ja joo. Nähdään taas. Kiitos kun katsoit ja mä laitan tähän loppuun vielä varmasti jotain pätkiä. Bye Rovaniemi. Joten ihanaa viikon jatkaa sulle ja nähdään taas.